Tiedättekö, miksi kutsutaan muuten Paulikin suurinta mokaa? No juhlamokaaksi! Suomalaiset ovat vaaleapahtoisten kahvien ystäviä, mitä juhlamokkakahvi on aina ollut. Ja vuonna 1929 sekoitus numero 25 nimetään juhlasekoitukseksi. Se on siis 88 vuotta vanha. Se on siis vanhempi kuin eduskuntatalo tai Empire State Building. Ja tämän kahvipaketin kyljestä löytyy kultakuppi. Ja tiesitkö, että lähes joka toinen juotu kahvikuppi Suomessa on juhlamokkaa? Tänä päivänä kahvia saa vaaleana, luomuna, tummana ja tosi tummana. Ja kapseleina. Juhlamokka on tekijöiden kahvi. Ja sille on olemassa oma tunnistettava tunnussävelmä. Tämä on valmistettu parhaista kahvilaaduista. Ja tästä kertoo lisää päämaistaja Maria Touri. Juhlamokka on yksi meidän haastavimmista kahveista, koska se on kahviblendi. Se on parhaimmillaan kahvisekoitus jopa 10 eri maan kahveista. Sen makurunko tulee brasilialaisista arabikakahveista. En mä voi tehdä noin, koska mulla on tää kädessä, se ei siitä tuu mitään. Sen makurunko tulee brasilialaisista arabikakahveista. Kolumbia-kahvilla on myös tosi tärkeä rooli juhlamokkakahvin maussa. Juhlamokkakahvista löytyy marjaisia, kepeitä vivahteita sekä pirteää hapokkuutta. Siksi juhlamokka on maailman parasta kahvia. Kiitos tästä erinomaisesta kysymyksestä. Ja tuttuun tapaan me tullaan palkitsemaan hänetkin nyt sitten vuoden juhlamokkakahveilla. Oi. Kelpaisi varmaan sullekin. Kelpaisi. Kiitos kysymyksestä. Nähdään seuraavan kysymyksen parissa. Moi moi!